Kotipitsan otteluennakossa Tuomas Jussilan kanssa ennakoidaan koko Manse Keki pudotuspelisarjaa, mutta ennen kuin mennään siihen, niin pistetään lyhyesti vielä runkosarjapakettiin, minkälainen matka on ollut Mansella tähän saakka. No, sanotaan, että voidaan olla sillä lailla tyytyväisiä, että runkosarjan kakkossia, niin siihen pitää olla totta kai tyytyväinen. Totta kai pelillisiä asioita on niin kuin, mitä sieltä on kaivettu, jota pitää lähteä niin kuin kehittämään ja koko ajan pitää niin kuin mukana siinä matkassa. Mutta kaikin puolin niin täytyy olla niin kuin runkosarjaan kuitenkin tyytyväinen. Niin, kausiennakossa sun kanssa juteltiinkin, että ei mikään ihan helppo kesä. Siellä oli pitkä vieraspelikiertue alkuun ja ei päässyt treenaamaan kotikentälle ja näin päin pois. Niin siihen nähden varmaan tuo kakkossia on ihan, voi olla tyytyväinen. No joo, ja enkä mä näe, että se alkukesän matkustaminen tai kotipelien vieminen muulle paikkakunnalle olisi mikään niin kuin syy tai selitys sille, että ollaan jossakin. Mutta se oli semmoinen ja siihen sopeuduttiin hienosti ja pitää olla myös siitä aika tyytyväinen. No tuon pitkän vieraskiertojen aikana Kauppiin rakentui tämä uusi hieno stadion, jolla nyt täällä ukkostaa salaamoja sataa ja liekkö se jo ennakoi tuota huomista alkavaa puoliväli erää sarjaa. Vastaan siinä tulee Kempeleen Kiri. Pari kertaa on Keki kohdattu ja niistä meille 6 pistettä kaikkiaan niistä peleistä. Tuossa Mansen Radio ennakossa pelinjohtaja Lehtimäki totesi, että siellä on kokenut porukka ja löytyy paljon pelivuosia. Miten sinä näet tuon Kekin joukkoon? No joo, aika lailla samalla tavalla, että onhan heidän ratkaisuvoimaa ja vaarallinen sisäpelijoukkue on. Kyllä mä uskon, että niinku juoksuja tullaan näkemään tässä sarjassa ja ollaan varauduttu pitkään sarjaan, että tiukkoja vääntöjä varmasti luvassa. Kekillä pieni suvantovaihe ehkä oli tuossa runkosarjan lopussa, mutta viimeisellä kierroksella voitto Jomasta, mikä tämä ei varmasti kannata sivuuttaa, mutta uskotko, että tulee tiukka ja tasaväkinen sarja vai luuletko, että repsahtaa jompaan kumpaan suuntaan? No ehdottomasti uskon, että on niinku tiukkoja vääntöjä ja niin kuin sanoin, niin pitkään sarjaa ollaan valmistauduttu ja sehän jo enteilee myös sitä, että pidetään Kempelettä kyllä kovana joukkueena ja mitään ei tule saamaan ilmaiseksi siinäkään sarjassa. On hieno syksy tulossa varmasti. Millaiseksi veikkaat, että tuo sarjan dynamiikka muodostuu? Onko enemmän sisäpelijuhlaa ja runsasjuoksuisia pelejä vai tiukkaa ulkopelin mittausta? No mä uskon, että tullaan juoksuja näkemään, jos vaan kelit sen sallii. Jos aurinko paistaa, niin molemmista joukkueista löytyy tosissaan sitä lyöntivoimaa, niin uskon, että tullaan kyllä juoksuja näkemään tässä sarjassa. Tässä vaiheessahan ei enää vastustajia voi valita, vaan niitä vastaan pelataan, joita tulee, mutta kuinka sopiva vastus Kempeleen Kirjon Manselle tässä kohtaa? Pääseekö teidän vahvuudet nyt oikeuksiinsa? No joo, kliseisesti jos sanotaan, että kaikkihan ne on voitettavaa, jos meinaa jotakin saavuttaa ja ei ole ehkä siltä kulmalta niin kuin lähdetty ajattelemaan, että mikä on sopiva vastustaja ja mikä ei. Ja Kempele on nyt meidän vastustaja ja maantieteellisestihän se nyt ei varmaan ole se sopivin, mutta me yritetään muokata omaa peliä siihen malliin, että se olisi meille oikeinkin passeli vastustaja. Aika herkulliset pudotuspelit yleisesti ottaen on alkamassa 4 kiinnostavaa paria, mutta milläs mielillä itse olet katsellut noita runkosarjan lopun tuloksia ja nimenomaan puolivälierän joukkuetta? No joo, tietenkin 8 parasta, kun on playereissa, niin siellä on varmasti niin kuin tiukat väännöt tulossa joka sarjassa. Ja siellähän on 4 mielenkiintoista puolivälierän paria. Ja uskon kyllä ja toivonkin, että mikään sarja ei tule olemaan mikään läpihuutojuttu, että tullaan näkemään niin kuin useampi ottelu jokaisessa sarjassa. Ottelutahti on aika tiivis, joka toinen päivä pelataan ja teilläkin keskittyminen on varmasti siinä omassa seuraavassa pelissä, mutta ehtiikö tässä syksyn aikana yhtään katsella, mitä muissa pareissa tapahtuu? No joo, totta kai tiivis tahti ja pitää niin kuin keskittyä siihen hetkeen ja siihen aina seuraavaan peliin ainoastaan, niin aika vähälle sillä ainakaan niin kuin analyyttisellä silmällä katsoen niin muita pelejä niin ei varmaan tule ainakaan tässä niin kuin omaa sarjaa aikana katseltua, että kyllä se on sitten muiden kavereiden hommaa
vähän niin kuin ennakkoon, jos pelit jatkuu, niin kaivaa sitä ennakkomateriaalia. Kaupin yleisö loihti viimeisen runkosarjan kotiotteluun Vimpeliä vastaan ja aika upean karnevaalitunnelman tänne ja antoi selvän viesti, että yleisö ainakin on valmiina, kun pelit alkaa, mutta minkälaisen viestin haluaisit vielä tässä pudotuspelien kynnyksellä Tampereen pesäpallon yleisölle lähettää? Joo, oli kyllä huipputunnelma. Oli stadion täynnä ja saatiin niinku oikein vielä kunnon pelikin siihen aikaiseksi. Ja nyt kun syksy koittaa, niin voitolla on tosissaan vaan merkitystä, niin mä toivon, että yleisö löytää heti jo huomisesta lähtien tänne kauppiin ja saadaan samanlainen mekkala aikaiseksi. Kyllä se antaa vaan niinku pelaajille aivan hirveän paljon ekstra boostia tuonne kentälle, kun on meteliä ja yleisö on mukana. Tämä on se vaihe, mitä varten on koko kesä pelattu, joten nyt nauttikaa te kentällä ja me nautitaan katsomusta ja kaikkea parasta playoffeja. Kyllä, näin tehdään.